No niin. Lähdetään hakemaan likka koulusta. Vapaa päivä, niin yllätetään se ja mennään pyörällä sitä vastaan ja katsotaan, onko se ihan ihmeessä. Samalla vähän kuvataan, että minkälaisia maastoja täällä Tapanilla. Sitten toi, mikä se on, Kärpäsenmäen välimaastos on, että mennään vähän tällaisia polkuja pitkin, missä on hyvät reitistöt. Täällä on kaiken näköisiä siistejä juttuja. Ja oliko se tää oli? Oh, sorry. Hiha! Oi. Hui vitsi. Riskinä on aina toi, että tulee vähän muita. Siksi ei oikein voi pitää tällaisilla lenkeillä niin kuulokkeita. Ei kuule, jos joku tulee. Hui. Eilinen töistä polku, niin tuntuu vähän jaloisko. Tuli ylämäessä otettua vähän vattireenejä ja vähän kellotusta segmenteille, niin sanotaan, että vähän tuntuu. Sitten kun on likka otettu, niin mennään metsästää uutta nokkoa K-kaupoista ja saadaan päivän urheilut samalla. Jos tulisi joku perus PK10, vähän tyttären kanssa polkemista, ja se olisi aika bueno. Se on, kun ei täyttä viikkoa ajat tuolla töissä, niin, tai ajais, jos vaan sais tunteja. Katsotaan. Olisi kiva, että on yksi päivä viikossa vapaa, niin voi sitten urheilla ja yllättää lapset ja mennä kouluun vastaan. Mut siis täällä on ihan sikana. Tonnekin lähtee hyvää polkua ja asfaltilla vaan nää kunnon Enska DH-renkaat niin on aika raskaat. Näillä kun kävi kiertää ja tällä pyörällä ton Vesijärven ympäri, niin ei morjes. Sanotaan, että oli kyllä jalat loppu sen jälkeen. Ihan kiitettävästi. Aha, tohon tarvitaan taas vähän vatteja. Tullaan alas ja sotketaan ylös. Päästihän me sen. Noi ottaa kyllä koville. Muut. Oho, ja. Vois K-kauppaa sit mennä Kärpäsen kirjaston takaa sieltä niitä vanhoja mettäpolkuja.
Siellä on vanha muijan Jaken tekemiä vähän niinku DH-polkujakin ollut joskus. On painettu menee siellä 2011-2012. Silleen, että terve. Mut oli ihan makosaa. Olisiko ollut jopa 2013-2014kin. Taas lähdetään runnoon vähän. Löysät jaloista pois. No. Jos sit joku vuosi sitten olisi kunto sen verran hyvä, että jaksais jotkut enskakisatkin käy. En sitä tiedä. Mut on tääkin kyllä aika kivaa, vaikka tää välillä tuntuu, että kunto on ihan ja tähän ei oteta vatteja. Tää vaan poljetaan. Kevyt vaihe ja ei nyt kevyin, mutta sit vaan menee. Ai Jeesus. Oi. Kyllä nää on niinku aika raskaat nää ylämäet vielä. Mut se kun oot 10 vuotta suurimmaksi osaksi vaan podannut salilla ja polkenut vähän. Ja nyt kun on 10 vuotta ekaa kertaa oikein kokoinen pyörä, niin on vähän kivempi. Oi vitsi. Nää on kiva mennä alas, mutta ei niin kiva mennä ylös. Oi Jeesus. Helppoa se sähköllä on. Oi vitsi. Se on kohta 1,5 vuotta ilman nikotiinikiekkoa tai nuuskaa. Ja useampi vuosi silleen, ettei ole tullutko häissä tai kerran vuodessa otettu 1-2 alkoholiannosta. Käytännössä ei yhtään. Viime vuonna join 2 lonkeroa ja puolaisia punaviiniä. Et kyllä niinku on tullut vähän juotua aina. Oi. Mennään vaikka täältä. Et se on sanotaan, että jos vuosi sitten olisi tämän saman tehnyt, niin mä olisin jo nyt varmaan ollut ihan silleen piiputtanut. Mut parempi lopettaa joskus, kun ei ollenkaan. Oi vitsi. Mennään itse asiassa tästä. Tää näyttää ihan kivalta polulta. Tossa taitaa vielä lukeekin, kun tää päätyy, niin joku maastopyörälenkki tai polku tai... Vai se ei tainnutkaan olla tässä, mutta vähän tuolla jossain oli kyltti, mistä taisi olla, että maastopyöräpolku. Katsotaan. Aina kivoa vaan lähteä näille poluille ja seikkailla täällä menemään. Paljon tällaiselle
noin 115 kilosen sykkeet, 112. Mennään aika hyvillä. Sitten kun oikein vedetään perusreeniä mettässä, niin sit mä toivon, että se olisi siinä 102 ja 130, että siinä olisi pieni rasvanpoltto samalla. Mut menee se näinkin. Oi vitsi. Joo, jos tosta polkis sit ekana Okeroisten kohon kattoo, onko siellä uutta nokkoa, jos ei, niin sit sieltä Hollolan kohon. Ja jos ei ole siellä, niin sit Pepemakeen ja polkee himaa. Tai jos jaksaa, niin käy. Tai jos likka jaksaa, niin käy siinä Hollolan pyöräparkissa vähän pyörähtää ja vetää siellä pienet showmovit. Vähän hyppii ja kikkailee. Ja vitsi, kun olisi sähköpyörä, niin mä en menisi autolle enää ollenkaan töihin tai mihinkään. Mä vaan polkisin kesät talvet töihin. Ja sit mennään vaikka tästä. No eikä, että tää menee tonne Raviksen lähettyville. Tää polku tästä. Jos en ihan väärin muista. Tai aika lähelle sinne ja sen hautuumaan välimasto. Oi vitsi. Asfaltilta jäänyt vähän ihan snadisti liian kovat renkaanpaineet. Ai me ollaan tässä kohdassa. Noppaa. Nyt otetaan vähän lisävatteja. Jep. Hyvin tuli. Ai juman kautta. Kyllä se kunto vaan kasvaa. Joo, nyt ollaan tässä Raviksen suoraan. Oi vitsi. Tuolla on Ravis, mut mä menen täältä. Mä haluan sit Kärpäsenmäkeen lähtee nouseen, niin noin ja siis hyvin huomaa tässä vuodessa jotain kehityksen, että tänä vuonna on nyt 1000 kilsaa polkenut pyörällä. About saman kuin viime vuonna, mutta tossa tuli tenniskyynärpä alkukisasta, niin ei pystynyt oikein mitään. 500 kilsaa olin kerännyt polkeen vähän päälle ja sit sano käsi box. Ja nyt se jotenkin kestää. Salia ei vielä oikeastaan ollenkaan. Fyssari on vasta ensi kuussa ja sit pääsee vähän kuntouttaa salille. Idea on, että käytäis niinku talvella enemmän salilla, kesällä kaikkea tällaista aerobista uintia, pyöräilyä. Et talveksi pitää, kun on astma, niin hankkii se erityisyylmäkortti, se on 60 vuodeksi. Niin talvella käydä uimassa ja kuntosalilla ja sitten käyvät tuolla vähän luistelee jäällä, kun likat tykkää siitä ja muu perhe, niin sitten taas kesällä poletaan enemmän ja tehdään tällaista kaikkea siistiä. No tänä vuonna jonkun verran käyty Huukon keikalla likkojen kanssa, kun vanhin tyttö fanittaa Huukoa ja myy koruja Renksun Apsin emännän työpaikalla, niin saa vähän kanssa annettua niitä omia lippuhintoja ja muuta. Mut nekin on ollut sellaisia kivoja koko perheen retkiä.
milloin ollaan nukuttu Nordicsella Volvossa yötä silleen, että siellä on 5 ihmistä nukkuu jo pari tuntia. Sitten mentiin jossain 4 aikaa jonottaa eturivin paikkoja. Ja kyllä mä sanon, että noi on aika mielenkiintoisia. Mut sit ne on taas omalla tavalla aika hauskoja tollasia yhteisiä hetkiä, vaikka ne viekin vähän aikaa ja rahaa, mut käyt 2 kertaa supersunnuntaissa ja syöt hyvin ja meet omalla autolla, niin se on sama kuin oot päivän käytännössä Särkäniemessä. Se on vähän niinku, ja sit saat kuitenkin niinku yli 7 artistia per päivä. Ai vitsi. Kahtella. Jahvat tullo ja helmat paukku. Ei oo kelloa, niin pitää aina ilmoitella, että iso mies pyörällä tulossa. Ai vitsi. Niin ja nyt Venla taisi ollakin tuolla isojen puolella. Mä menen täältä kautta, niin me koulun pihasta niin ei tuu sitten kuvattuu juurikaan ihmisiä siellä. Ai vitsi. Paljonkohan se kello on? Meillä on mennyt 20 minuuttia. Se on vasta 7-8 yli. No. Menee tonne pyörille ootteleen. Niin siinähän se sitten on. Oi. Ja sit taas. Opla. Aina pitää kaikki tällaiset pienetkin pätkät vetää, jos vaan suinkin pystyy. Mut nyt mä menen koulualueelle, niin mä laitan kameran kiinni, laitetaan jossain vaiheessa takas päälle. Sieltäkö se tulee? Eikö oo vieläkään huomannut, että iskä. Nyt se huomasi. No moi! Etkö aluksi huomannut? Lähdetään käymään kuule K-kaupasta kattoo, löytyykö äitille nokkoa. Okei. Ostetaan samalla sulle pillimehu sieltä. Okei. Mulla on tämä 12. Mitä oli? 12 tuntia liikennessä. Ai 12 tuntia? Vai 2 tuntia? 2. 12, sä et ollut edes niin kauan koulussa vielä, se on aika paljon. 2 tuntia. No niin. Poletaan tästä sinne Okeroisten K-kaupalle, katso jos siellä ei ole, niin sit poletaan sinne Hollolan K-kaupalle. Se mummon ST1 ohi ja astaa sulle samalla pillimehun. Missä sun ajohanskat? Hyvä. Meillä pidetään ajohanskoja sen takia, että kun on tullut asfalttihottumaa ja on tullut koko selän mittaista asfalttihottumaa, niin vältetään vähän sitä. Joo. Vältetään sitä, että ei tulisi, jos kaatuu, niin haavoja sitten. Niin... Täällä tulee sitten kuumetta. No joka niin. päivä menee uimaan. Niin. Onks sulla päässä vielä? Mitä? Aavio. Violan pyörä on tossa, mä en tiedä monelta Viola pääsee. Viola pääsee 2. No niin, me hyvin mennään, niin ollaan varmaan samoihin aikoihin kotona. Mennään ton kirjaston takaa noin mäet alas sinne K-kaupalle ja sit poletaan sitä suoraan mummolaa päin. Ja... Mene nyt huomaan. Meidän pitää K-kaupan läiskältä kysyä, että mikä on se uusi, tai kattoo netistä mikä on se uusi nokko, mikä on julkaistu, että ostetaan oikeeta, jos sit on. Voi ostaa myös äidille pari muuta. Kato, sulla on puhelinkello ja mullakin on älykello. Meillä on molemmilla kellot. Jolla pystyy myös hoitamaan. Niin. Jonkun mun kaverin isäsiskalla kun on sillä oli kello, niin se pystyy pelaamaan. No mutta tää on sellainen, että jos sä soitat, niin iskä voi katsoa, että tähän Venla soittaa. Tai on soittanut. Niin, tai mä näen WhatsAppin viestit tästä ja... Muilla on Espanjan tunti. No niin. Nyt sä et oo
Niin, ja parempi, että sä opit sitä englantia. Et opit fluentes English. No niin, mennäänkö? Oota, mä laitan nää aina kiinni. Joo. Woo! Keuli, keuli! No. Joo. Mutta aivan mitä? No. Mä laitoin tän 3 ja sit se vaihtaa näyttää 2. Pitää vaihtaa vielä kerran, se ei välttämättä mene kunnolla. No nyt tää meni isoimmalle. No niin, hyvä. 3 ja 7. No niin. Meni tavallaan 3 ja 2, koska se on yli 7. Joo. Mennään tästä yli. Ja sit mennään tänne. No niin. Tuuks mäki? No. Kun tuut siitä alas, niin koita aina keventää vähän keulaa. Ai melkein tippuu. Mennään täältä oikealta sitten vähän tätä mettäpolkua. Mä tykkään köyhyyttä, mutta ne ei soita. Nää on just kivoja tällaiset pienet polut ajella. Mikä? No, laitat kotona kireemmälle. Niin kaupalla vaikka sitten. Joo, joo. Ai vitsi. Lastenkaan tietysti ulkoilujen tekeminen on aina ollut meikäläiselle sellainen niinku must have juttu. On se sitten lumillinen tai jäämäkien teko. Et tännekin on tehty sellaisia jäämäkiä, että ei mitään järkeä. Niissä on saanut olla full faceit ja kaikki tiedätkö suojavarusteet, kun mäkiä lasket 6-70 ufolla alas. Tosin siinä oli metrin kokoiset laidatkin, että siitä niinku pois päässyt, mutta meni vaan ihan sikalujaa. Sitten mennään tästä varovasti alas. Noin. Oi! Oisit vaan tullut tästä, hoppla! Iskä ottaa alhaalla. Siitä voit lähteä jo laskee. Noin kannattaa mennä vielä silleen, että on siinä. No melkein. Mennään täältä. Iske näyttää, missä iskellä on ollut vähän pyöräreittiä ja mitä on joskus laskettu aika vauhillakin. Joo. No? No? Kerro. Meillä oli siis liikunnassa yleisurheiluliittyä. No. Mutta kun me tehtiin, mä tein ekaa, niin aivan mitä. No, Ei me tehtiin jotain semmoista, kun mennään tästä. sen kentällä on joku rinkula. Joo. Seuraa. Joo. Tämmönen tenniskalla. Joo. No niin. Jarrua.
Oho, onks tää mennyt näin umpeen? Meneekö tästä polkua? No katsotaan. Jarrulla vaan mennään. Joo. Opla. Tässä meillä oli se jäätävä jäämäki silloin talvella. Jarrua, jarrua! Tästä meni alas, mutta tähän on tullut talo, niin tästä ei enää pääse. Nyt me mennään sitten täältä. Onkohan täällä vielä se, se meidän tekemä, muistatko se bunkkeri, kun oltiin Veetille rakennettiin silloin, kun oltiin pieniä? Niin onkohan täällä? Ja tossa käytiin Pulkkamäessä ja... Stop, stop. Siinä on jäänteitä. Siinä se oli. Siinä on jäänteitä enää. Tossa oli se maja silloin. Ja kato, sit tässä oli näitä. Me oltiin tässä. Kuule puunoilla jutuilla sotaa ja... Sitten oikealle. Joo. Mennään Jykäsedän ohi. Ai vitsi. No? Ai Jykä. Asuu. No kun mä en tiedä, onko se Kiinas nyt töissä, vähän hitsailemassa. Niin, kun mä en tiedä, onko se kotona vai onko se työreissulla. Siinähän ne asuu. Sitten mennään kohta, ei vielä, mutta kohta mennään oikealle. No niin, me tavallaan vähän niin kuin mennään sinne Oonalle päin, käännytään tosta. Paitsi ei mennä vielä siitä, koska sieltä pääsee vaikeammin tonne. Niin. Wings of the wings of life. Oh, tuolta heiteltiin tokalennokkeja tuolta Männistön rinteen päältä joskus. Sekin oli aika siistiä puuhaa. Lenteli aika pitkällekin. Kaikki me sit löydettiin, että niissä oli aina siivissä numero. Joku soitti, että hänen pihaan tuli tänne lennokki. Niitäkin on nuorena tullut harrastaa. Mitä? No niin, ja varovasti. Mäkin osaan kato ilman käsiä. No niin. Pitäisikö meidän joku päivä taas tehdä tötsistä harjoittelurata ja harjoitella erilaisia tiukkoja käännöksiä ja mutkia ja... Ai turbokeihäs! Voidaanhan me joskus sellainen ottaa ja vähän kokeilla. Se ei oikein. Ei, katsotaan, ne on vaan aika kalliit ne turbokeihät. Joskus voidaan sellainen ehkä hankkia, jos jostain löytyisi. Ei tarvitse olla edes uusi, voi olla käytetty. Ei voi. Niin. Koska niillä on... No ne, mitä ne käytetään, on käytetty myös. Oh. Isi. Niin. Koska mehän ollaan niitä käytetty. Sitten mennään tänne, ei tuu ketään, nyt voidaan mennä. Ehkä jossain kohtaa. Rengaspoistoa. Rengaspuistoa. No iskä, No, me mennään tänään perhepuistoon.
Ei tänään, katsotaan. Kun me mennään kotiin, niin kello on sen verran, että aletaan jossain vaiheessa tekee vähän ruokaa ja jahvat tulloo ja jarrua, jos sieltä tulee joku. Ei tuu. Voit tulla, ei tuu ketään. Noi on aina pelottavia, niin pitää jarruttaa. Noissa pitää meillä sitten aina jarruttaa. Hei, älä syritä! Sitten me käännytään oikealle, että alahan jo valmistautuu jarruttamaan. Vähän vinkuu sullakin jarrut. Sä yrität oikoa! Voi juman tsukka! Ai vitsi. Mitä veikkaat? Löydetäänkö äidille täältä nokkoa? Joo. No kyllä iskekin sitä uutta maista. Taisi ottaa kans yhden sitä. Niin. Katsotaan. Ehkä iskä ostaa. Niin, me ollaan K-Supermarket Okeroisissa nyt. No puolessa välissä. Kun ei tosta kauan olisi, niin oltais iskän työpaikalla aika ja sitten äitin työpaikalla. No äiti on kotona. Kiitos. Tuu nopee. Noin. Ei kai siinä. Ihmetellähän seuraavien videoiden parissa. Me mennään mettästään nokkoon.